pakitettiin nyt. Niin tää on aika vakaa peli. Sä voit mennä ihan tänne näin ja voit ottaa niin kiinni siitä. Nyt se on omalla pohjalla, että on niinku tosi kana. Sekin kokeilet mennä vähän siihen huomaan. Älä tiputa kännykkää. Hirveän helppo pelastaa. Sitten vaan nostoo tästä. Tää nousee ylös ja samalla kaasua. Fordin tuulilasi autosta ja lämmitettävä. Ei kannata lasin kiksi uudestaan. Noin. Siinä se oli. Aivan uskomattoman tasainen. Joo, ja kato kun se leijuu siinä, kun se on se 30 senttiä ilmassa, niin se on niinku jousto. Joo. Niin ja sitä. Joo, niin, eli se, ja sitten myös niinku talvelta, että kun jäässä on kuoppia ja siis kaikennäköisiä möykkyjä, niin tää menee tosi hienosti, kun se on niinku jousitus samalla se ilma. Joo. Joo. Huhhuh. No, Kiitos tuosta. No nyt olet päässyt ilmoittisaluksi. No se joo. saa vähän kuvamateriaalia. Joo. Kyllä on pakko, toi on niinku ihan pakko oli ottaa todistusaineistoa. Joo, kyllä. Se on vaan meille mainosta, mutta... Joo. Tosiaan näitä on niinku, näitä on 8 rajalla, näitä vehkeitä nyt. Joo. Ja sit niitä pieniä on noin 10 palolaitoksen rajalla, ei niitä pieniä ole ollenkaan.